Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan Maailman herruus Vol 2 Vesalan Montulle. Minä on Hiltusen Arttu ja mulla on selostuskaverina täällä mukana Rauli Rändi Savela. Heipä hei ja pitkästä aikaa. Kyllä, mukava tuottaa tälle talvellakin vähän videoita tänne. Voidaan katsoa, kun rispii lentää. Kyllä. Ja siellä näkyykin, kuka on tämänhetkinen herra. Pysyykö titteli vielä tämän kisan jälkeen? Niin, hallitseva maailmanherra on Väinö Mäkelä. Kisassa mukana myöskin Oskari Wikström, Tuomas Autio ja Samuel Hänninen. Kaikki Jyväskylässä asuvia ja kaikki yli tonni reitattuja pelaajia. Ei näyttänyt kyllä oikeastaan. Samuelilla taisi puuttua 7 pinnaa. Oliko näin? Joo, okay. Mutta niin sovitaan, että ne on kaikki ainakin yhteenlaskettuna. Joo, no joka tapauksessa. Ja Vesalan Montu on tuttu rata, mehän käytiin täällä itsekin pelaamassa ja tää ykkösväylä on tämmönen Genesis 120 metriä ja pommihyssä. Pommihyssä ja lähtee. Holari mielessä kulma. Heitetään nyt ensin. Oh. Aika monta kiekkoa Väinö heittänyt sinne. Se on monistunut matkan varrella. Joo. Varmaan poikien lämpöhoidot siellä. Aika mukava heittää. Oli kyllä. Ei tosta paljon parempaa avausta voi tähän laittaa. Vai voiko? Ainakin korkeammalle voi Oskari heittää. Se on Suomen yksi kovakätisimmistä kavereista. Ja korkealle lähteekin sieltä tulee karmeissa kulmassa ja aivan korin viereen. Kyllä. Kyllä kehtaa vähän tuuletellakin tosta hyvästä. Siinä oli vähän erikoisemmat käsitemput. Ja sitten onkin vuorossa Tuomas Autio, Suomen positiivisin kaveri, oikein päivän kakkara. Päivän kakkaroitten päivän kakkara. Tuomaksella on tuommoinen swirli, tai mikähän tuo on, tuommoinen huklepekeikko, mutta tosi leveä linja joka tapauksessa. On leveä linja. Onkohan lukenut tuulet hyvin, että sieltä oikealta vasemmalle tuulee ja... No joo, ei se ainakaan liian leveä linja ole. Kyllä. Se näyttää ihan hirveän huonolta omaan siitä. No ehkä se on OB. Ehkä se on OB:lla arvioi Väinö siellä, mutta ehkä se on millissä. Ehkä se on millissä. Aika vahvat avaukset kaikilla. Joo. Meillä on varmaan aika hurja kisa tulossa, jos tää antaa niinku yhtään osviittaa. Nyt näytti, että olisiko lirvahtanut vähän. Vähän aika aikaisin. No en tiedä toisaalta taas, että... Lopputulos kuitenkin erittäin hyvä. Ringissä ja estetön putti tossa. Kyllä. Ja sittenhän se on pitkästä aikaa. Onko se tervehtimässä? No yllätys. Terve Kori, tässä Väinö. Joo. Ja tunteet ulos heti saman tein tuottamalla siitä. Joo. On se mukava nähdä, kun Väinökin joskus onnistuu puttaamaan. On se, kun se yleensä se on sille niin vaikeat. Oho! Ai. Se oli se klassikko alarauta. Kyllä joo. Pyörillä ei voi ikinä aloittaa kiessi. Ei oo mahdollista. Ei tullut Starframea tähän ensimmäiselle väylälle, vaikka ehkä avauksien perusteella olisi saattanut olettaakin. Kyllä. Katsotaanpas, Oskari hyvin keskittynyt. Ja siellähän se. Kyllä. Tuomas Autio. Ja se on kyllä niin iloinen kaveri. Tiedätkö, että aina kun Jyväskylässäkin tapahtuu jotain rötöksiä, niin minä epäilen Tuomasta. Kuinka niin? No kun siis se on niin positiivinen, että se menee jo epäilyttävän puolelle. Liian hyvä tyyppi. Kyllä. Aina kun joku rikos tapahtuu, niin heti, olisiko se Tuomas? No, toivottavasti ei kuitenkaan. Kakkosväylä, Taipusa, 107 metriä. Tää on tosi vaikea heitto. Niin vaikka nyt onkin kovia luita heittelemässä tässä, niin en usko, että mitään Starframea tullaan näkemään. Tuo on niin haastava tuo kiekkokontrolli tällä väylällä. Että... Joo, tämähän ei ole voimalaji tämä väylä kyllä. Tässä heitetään vaan tekniikalla. Ja nyt näyttää siltä, että Väinöllä aivan liian aikaiseen lähtee feidaamaan ja siellä ollaan about samannäköisellä paikalla, missä sinä Rändi olit. Kyllä, joo. Meidän kisassa. Tulee hysse täältä! Oho. Oskarilla on omat reitit. Tulee hysse! Tulee hysse. Siellä annettiin kameramiehelle ohjeet, että katsoo oikeaan suuntaan. Se on nimittäin tuo Oskarin kiekko, kun tulee taivaalta luultavasti noin 400 kilometriä tunnissa, niin se saattaisi sattua kyllä ihan eri tavalla kivasti, jos semmoinen vaikka niskaan tulisi. Tuo on kyllä semmoinen heitto, että sitä ei voi heittää kuin nuori mies.
Se oli tosi lyhyt heitto. Siihen näin, että hirveällä pommilla pannaan menemään. Niin Joo. siitä ei ollut kyllä paljon hyötyä tuosta heitosta. No, mutta kyllä sillä varmaan paarin pelaa. On se, ja se on parempi paikka kuin missä Väinö on. Nyt on ilmaa, mutta... Tää näyttäisi kantava. Kato. Onpa. Herra jestas. Kyllä. Kylläpä oli hieno hei. Oli kyllä. Tuomas näytti kyllä. Just miten tää väylä pitää pelata. Kyllä. Se on tosi korkea antsa, mikä tuonne pitää heittää, mutta pitää tulla vielä jarrua tuolla Joo, lopussa. pitää olla vakaa kiekko vielä sitten. Joo. Nyt tää Onko? näyttää kanssa kyllä hyvältä linjalta, mutta jaksaako loppuun asti? Jaksaahan tuo. että reippaasti. 2 hienoa heittoa. Kyllä. Tai no, kyllähän Oskari Hyssäkin oli hieno heitto. Lopputulos ei ole vaan ehkä semmoinen, mitä halus. Joo. Tää näyttää just siltä paikalta, mistä minä heitin viimeksi. No niin on. Sieltä sitten tommonen vaan. Noinikka ja helpon näköinen paari. Kyllä sitä paari saa. Väinö. Missä Siellä on se Väinö? luuraa. Alla mäntypuun ei voi olla kukaan muu. Ei voi olla kukaan muu mäntypuun alla kuin Väinö. Ai. Ai. Näyttää olla kolmonenkin aika tekemätön paikka vielä. No ei viiti vielä kirjoittaa Vänejä pois. Ei missään Mutta kyllä nimessä. tää melko mahottomalta näyttää. Tuo tuommoinen sarjakuvien vankila. Joo. Ja siihen sitten 4 piirtelemään korttiin. Korjataanko siinä? Ei. Samuella vähän nyt alhaalla putit. Se on tämmönen klassikko päivä näyttää olevan. Joo. Tuohan on tuttua yhdelle Tuomas. jos toiselle. Kyllä, en tiedä mihin viittaat, mutta... mutta Tuomaksella upea birdie. Tää on oikeasti vaikea väillä ottaa On. birdiä tähän näin. Ja on mukava nähdä sieltä sitten, että 1-2 sentään tähän saatiin. Ja Väinö otti sitten sen seuraavan ainoan boki. Kyllä. Hieno alku Tuomakselta. Ehdottomasti. Selvästi se kruunu kiinnostaa. Ja ketäpä ei. Juuri näin. Maailman herruudesta kun pelataan, niin tää seuraava väylä pitäisi näille veijareille olla melko helppo. Joo. Haluaisin sanoa, että tämä pitäisi olla melko helppoa. Tässä on kuitenkin par 4, 150 metriä vain, vaikka siinä onkin ylämäkeä ja vaikka siinä on mando. Mutta tässä on kuitenkin aika paljon tilaa ja tuosta voisin kuvitella, että esimerkiksi Oskarilla ja Vänellä voisi olla haluja yrittää jopa tuonne Eagle-paikoillekin tässä. Mitä luulet? Riippuu hirveästi noista tuulista kyllä, että ne... Joka tapauksessa odotan, että joka ikinen kaveri pääsee puttaamaan tällä väylällä. Tavalla tai toisella. Niin ja riippuu tietysti, että montako heittoa ennen sitä on. Niin. Niin ei me siitä puhuttu. Niin. Tuomaksen heitto oli liian pitkä. Oskari laittoi nyt niinku... Tämä menee kauas varmaan. Mutta Oli niin korkea. kuinka kauas? Se tuli tosi kauas, mutta ei ole mukava paikka tuolta jatkaa. Vähän syvällä tuolla. Mutta matka on niin lyhyt tuosta, Se on että... Samuelkin laittoi korkea. Hyvin nappaa. Halattiin mandoa tuosta aika läheltä. No siellä ollaan samassa paikassa. Väinö on saanut nähdä nyt 3 avausta, jotka mikään niistä ei ole oikein optimaalisessa paikassa, niin onko pystytty siitä ottamaan mallia. Ainakin tosi hyvän näköinen heitto on. Joo, vähän leveästi, mutta Siellä se on Tuomaksen kanssa about samalla paikalla. joo. Siinä että niin vaikka ei nyt ollakaan siinä väylällä, niin kuitenkin matkaa korille niin vähän, niin sieltä varmaan joku kikkaheitto löytyy. Kyllä. Sieltä Tuomas hakee kämmenellä tuommoista korkeata hyssää sinne korille. Ja tässä on oikeastaan niinku tärkeää, ettei jätä lyhyeksi sitä. Ja no siinähän se on. Se Ihan, on ihan putilla putilla, olla. joo. Pitäisi Kyllä. olla esteetön putti tosta. No mites Väinö? Väinö kuuluu se kämmenheitoistaan. Päivittäin heittelee. Väinö on kuuluisa. Kuuluisa. On kyllä, Aika tämä, hyvä. Tämä on aika hyvä. Aika hyvä. Aika hyvä. Putilla siellä ollaan. Kyllä. Tosta pitäisi 2-3 puttia enää olla. Ja samanlaista heittoa hakee Oskarikin. Ai. Siitä on vielä toinen moinen, että pääsee puttaamaan. No niin, Samuelille
Ei ole granaatti tulossa, porukan mutta paras avaus ehkä. melkoinen piikki sieltä kuitenkin lähtee. Jaha. Ja se on erittäin hyvä. Kyllä. Pääseeköhän Samuel nyt vihdoin birdien makuun? Kyllä nyt ollaan niin lähellä. Ehkä tuosta lähempää jo pystyy pikkusen nostamaan sitä kiekkoa. Että... Luulisi tässä jo oppineen. No niin. Siinä oli Oskarilla hyvä lähestyminen tuosta. Varmaan vähän yrittikin siinä, mutta Ai. ei aivan riittänyt. Ja siinä jäi Tuomaksen birdie-juna nyt sitten 2 aseman mittaiseksi. Kyllä. Saanpa Väinöä. Ai. Vasemmalta ylhäältä ohite. Sinne, jos puttaa vasemmalle ylös, niin se ei kyllä oikein missään korissa jää. Harvemmin se tuonne. No niin. Sieltä niin. Noniin. Samuelille birdie. Ja samalla honorit. Kyllä. Se on mukava. Niistä tulee aina hyvää mieli. Kyllä. Ei tarvi ootella muita. Saa näyttää muille mallia. Joo. Tuomakselle paaria, Väinölle paaria, sitten Oskari ottaa siitä nyt sitten seurueen ainoan bokin. Ei kun paari. Kyllä. Totta. Niin olikin. Kas noin. Tuollaisen maidoksessa nähdyn Ylefone Armor 10 seikkailuluurin voi voittaa sitten katsomalla takaa ysin ja osallistumalla arvontaan siinä videossa näytettävien ohjeiden mukaan. Joo. Mukavaa, että ollaan saatu uusia sponsoreita. No kyllä, oikein mukavaa. Oikein mukavaa. Väylä 4, polku. 81-metrinen. Tää on putteriheitto näille kavereille ja aika semmoista tarkkaa heittoa vaatii. Tämä siis tuo on haastava heitto, kun siinä on ihan pieni mutka tuossa lopussa, että siihen tarvii vähän kulmaa, että ei riitä ihan perusheitto vaan. Niin, taikka pitää sitten olla sen verran vakaa kiekko tossa, että Joo. se kääntää ton matkan ajan. Joo, mutta katsotaanpas. Samuelilla valuu tuonne oikealle. Tuomas, siinä on komea kulma. Ja kato, ai että, kyllä oli hyvä heitto. Oli hyvä heitto. Oli ihan hyvä. tuota oikeita reunaa pitkin. Ja päivän kakkara on iloinen. Toivottavasti tuo tarttuu. Oskari hakee kämmeheittoa. Tätä harvemmin tässä näkee, mutta ai. Joo. Ne saa taputtaa. Pienet aplodit siitä. No ei tarvinnut itse taputella. Niin tai siis piti. Niin siis Oskarin piti itse Niin. taputella, kyllä. Ja tää pitäisi olla, jos Väinöllä on joku heitto, niin Väinöllä on tää heitto. Sitten sisälinjasta. No siis, Se on, jos ei tepe. kyllä. Pro-linja ei ole liian helppoa heittää. On liian helppo heittää tätä väylää pitkin, niin heittää vähän tuossa tiukemmasta. Siitäkin saa menemään näköjään. No jos kukaan, niin Väinö. Just näin. Se on oikein hyvä. Kyllä siinäkin oli niin Pienestä kannusta. pieniä kantoja siellä ties mitä. Mutta tarkasti heitti niistä ohi. Joo. On siinä Samuel kuitenkin päässyt putille. Se tuli sen verran, tää on sen verran lyhyt väylä myöskin. Että. Ai. Mutta hei, nyt on korjattu, ei enää jää alas. Totta. Se on hyvä. Aina mieluummin yläpantaa kuin alapantaa. Noniin. Hyvä putti Oskulta oli hyvä Oskarilta. Joo. Vähän hymyilyttääkin. Ja mikä siinä hymyillessä? Ei tässä, Tuomas tekee pientä hyökkäystä nyt, että ne vähän karkumatkalle. Ollaan toki niin alussa. Mutta neljän väylän jälkeen 3 birdiä ja 3 alle, niin on kyllä todella hyvä millä tahansa radalla. On. Ja noin ikään Vänelle toinen birdie. Ja sitten sieltä jäi Samuilla vielä paari puttaamatta. Ja 2 birdiä ja 2 paaria. Varmaan aika tyypillinen tulos tämän tasoiselle pelaajille tältä väylältä. Joo, kyllä tuo on niin, se on kuitenkin niin ahas kolo, että ne vaikea siihen osuu. Sitten ei ole ahasta. No nyt otetaan ja katsotaan ja ihmetellään. Joo, jos joku pelaaja, suomalainen pelaaja voi tältä väyltä Eagle ottaa, Niin kaikki nämä neljä. niin ne heittää tässä heittuessa. Kyllä, joo.
Ja nyt on isoa heittoa luvassa. Penkki, sun pitää näyttää, minkä takia sä istut siinä. Honoripenkillä, Paikallinen honoripenkki. kyllä. Eli Peneri Honkki. Kyllä. No nyt. Katsotaanpa mitä. Lähetäänkö kauas? Tai kuinka kauas lähdetään? Ai, että käännä vähän yli. Vähän enemmän. Onhan tuo hyvä. On Jos se ei ihan hyvä. siihen Hirsimäkeen osuus. Ei. Ei ihan sinne asti lentänyt. Joo. Katsotaanpa saako Vänä samanlaista riipasua. Hyvä Matalampi linja flip. ja nyt kääntää ehkä liikaa, toista emme auttiin. Menee varmaan autti. Ei, kyllä sinne auttiin jää. Joo. Ai, liian matala heitto. Joo. Itsessään lennoltaan kiekko oli oikein hyvä, mutta pikkusen liian matala, niin ei päässyt takaisin tulemaan. Sitten Samuelilla on kyllä tosi hyvä veto. Ja tässä tosiaan mieluummin ehkä onkin tuolla pikkusen vasemmalla kuin tuolla oikealla, koska se oikealla se autin paikka on sitten kyllä semmoinen, että sinne ei halua mennä. Joo. Ei kuitenkaan oikeastaan mikään näistä avauksista ollut semmoinen onnistunut. Eikä tämä. Eikä tämä. Kiekolla. Onkohan sillä vähän vastatuulta, Vähän kun vaikka pitää. no Oskun ja Väneen heitot kääntää tuonne oikein noin paljon. Olisiko siinä ollut nyt se, tietsä, se näytön paikka, niin vähän Ne- liikaa yritystä Ne sitten luulee, kaikilla. että sä oot ihan oikeassa tässä. Että nyt on just kun ollaan itse puffattu, että nämä jätkät heittää pitkälle ja jos jotkut ottaa Eagle, niin nämä jätkät, niin nyt sitten hirveät paineet ja ei ollut hyvä kyllä tuo Väinön kakkosen. Ei, sekin Tai vähän- kolmosheitto, koska sehän on jo rankun kanssa kolmonen. Mitäs Oskarille? Tämä on hyvä heitto, kyllä. Joo, sinne oikealle korkealle. Ja Eipä aika siinä. pitkä heitto, ja kyllä se. Ei ole enää pitkä matka korille, mutta niin siellä on kuitenkin se pogit kuin rangaistukset siellä molemmilla alla. Just näin ikään. Siellä tulee Samuelin heitto. Ja tarkoitus on päästä varmaan tuonne korin vasemmalle puolelle. Ei ihan päässyt sinne asti, mutta erittäin hyvä heitto silti. Joo, kyllä siinä niin ollaan melko hyvällä birdie-paikalla. Ja Tuomas tirpasee jälleen kerran hyssessä kiekon ja sieltä haetaan erittäin hyvää lähestymispaikkaa. Ja siinä ollaan kyllä Joo. melko varmoilla birdie-paikoilla, sanoisin. Kyllä. Väinöllä on vielä tekemistä. Oh. Tää ei ole mikään Tekemistä helppo heitto paariin. tuo. Niin, kyllä. Ai. Siinä oli kyllä aivan liikaa hyssää tossa. Oli, olisiko ollut vähän nokkakin pystyssä, että Joo. ne löi niin kova jarru. Siinä on aika hankala näköinen paikka, kun siinä on heti eessä tuo matala lehtipuu, jossa ei ole lehtiä. Mutta ei haitannut. Tuo oli kyllä hyvä heitto. Todella hyvä heitto. Mukavasti sinne mäen päälle ja siitä ei ole enää kuin muutaman metrin putti enää eessä. Ja nyt, jatkaako Tuomas samalla birdie-linjalla? Kovan näköinen heitto on, mutta Voisiko muki? Oh! Se on Eagle. se on Eagle. Jumalan kautta. En osannut odottaa tätä. Ei. Mutta Olipa hei, hieno. oliko puhetta, että jos joku ottaa Eaglen tätä päältä, niin se on tässä heittuessa? Joo. Ja noin se otetaan näkö. Olipa Onpa hieno. hieno. Ja vielä niinku minuutin verran pyörii tuo kiekko tuolle korin Joo. pohjalle. Vau! Hyvä Siihen. Tuomas. Kyllä. Hei, ja 5 alle 5 jälkeen. Joo. No huhu. Mä menin ihan, en sano, että menin sanattomaksi, kun en mä koskaan mene sanattomaksi, mutta oli wow. Menee sanoissa sekaisin. Joo, en mä oottanut tuota. Brodik Joo, PH1. On kova. Prodigy PA1 on kuulemma kova. Joo. Todistetusti. Joo, no näköjään. Oskari puttaa nyt paaria tässä laskujeni mukaan. Ja bogia. Seuraavaksi puttaa Oskari bogia. 3 stroke swing. Samuella on birdie-putti siinä. Niin hieno kuin birdie tähän ottaa, niin 3 stroke swing. kyllä se vähän Pitkä aika ollut niinku kiekkojen takia. vähän näyttää silti niinku pikkusen himmeämmältä, kun toinen on ottanut Eaglen tähän. Joo, kyllä. Niinhän se tekee. Että ne. Äijä on perfekti. Joo, ite paari. Ja Ei enää kolme heiton tunnu ero. Pirkko niin hyvältä. Saati sitten bogi. Joo. Nyt on tullut isot erot. No nyt on. Ja
Mä luulen, että tää on semmonen väylä, jossa Oskarilla pitäisi olla suurin etu siitä, että sillä on maailman kovin kämmenheitto. Niin. No ei ehkä maailman kovin, mutta erittäin kova. Joo, kyllähän Oskarilla on hirmu hyvä kämmenkin, että ne saan mielenkiinnolla ootan, että mitä Väinö, Tuomas tai Samuel tekee tällä väylällä. Että itsessään niin Antsassakin tää on hirveän vaikea heitto. On. Sitä sinne ylikääntävää Olisiko vähän palautustakin? liian aikaisin. Joo, just näin. Ikään se on pitänyt saada oikaisemaan, mutta Kyllä. tuolta ei ole mukava jatkaa. Ei oo. Mutta tämä onkin kyllä, niin tämä on tosi vaikea väylä. Niin on. Ihan Ja tässä paari ei tunnu pahalta. ei. Samanlaista heittoa lähdetään hakemaan. Vähän leveämpi linja vaan. Tää on parempi. Ja sitten tässä on comebackia, eli se pääsee feidaamaankin tuonne. Tuo on jopa vähän liian pitkä, mutta siitä ei ole matkaa kuitenkaan korille kuin ehkä 20 metriä, että tuo ei ole kuin hyppyputti vaan korin alle. Tai Kyllä. voi siitä jo runatakin tietenkin. Kyllä. Väinöllä on sen näköinen ilme, että pahat mielessä nyt lähdetään hakemaan. Ja sieltähän se. Siinä- Siis minusta taas Väinö heitti hirmu hyvää heito, joka oli pikkusen liian matala. Joo, just näin. Että se oli vähän liian matala ja sen takia se sitten päätyi vähän liian aikaisen tuonne oikealle. Ja nyt sieltä on jälleen kerran, voisin sanoa, että tekemätön paikka putata. Mutta mitä tekee Oskari? Oskari ei heitä kämmentä. Joo. Minä olen vähän yllättynyt. No Tai minäkin. aika paljonkin yllättynyt. Siitä puhallus ja ei muuta kuin menoksi. Hymy huulille ja puttaamaan. Männyt on korille. Viimeisin. Siinä otetaan vielä koordinaatit muulta heittoelta. Joo. Hyvä kuvakulma. Ihan hyvä haku oli. Oikein hyvä. Yllättävän hyvä haku kyllä tuolta pusiikosta. No nyt nähdään se Oskarin kämmenheitto sitten. Yksi heitto oli jo myöhään. Joo. Sekin Joo. oli hyvä. Sinne juurelle. Kyllä. Ja kun oli puhetta, että pari tuntuu hyvältä tässä. Tai sanoit, että pari ei tunnu pahalta. Niin näyttää siltä, että ainakin 3 paria saadaan. Mutta mitä tekee Samuel Hanainen? Hakee kämmellä sisään. Tykkään tuommoista rohkeasta hausta. Joo, no siinä on tuo mäki tuossa takana, että Kyllä. eipä siinä nyt varmaan hirveästi jännittänyt. Ei, mutta se, että niinku ei lähetä seiftaamaan tai mitään muutakaan tuossa, niin mä tykkään tuommoista. Joo, no pakkohan se on hyökätä. Tuomas on menossa menojaan. Että Kyllä. Eikä ole Tuomas putannut ohite. Ei. Kyllä siellä nyt. Ei kun anteeksi, puttas 3 ohite. Puttasko? Puttas. Sen takia sille tuli baari siitä. Sehän oli birdie putilla, mutta ei onnistunut se. Aivan. Joo. Se on vanhan miehen muisti, niin palailee pätkittäin niin kuin Uunolla. Kaikille 3 korttia ja sitten lyhyt siirtymä tuohon 7 väylle sinne Taikametsän puolelle. Kyllä. Täällähän on onko 4 ränniä putkeen? On. Joo. Täällä pitää olla tarkka ja ei nämä nyt ihan lyhyitä rännejäkään ole. Että ne 115, niin kyllä siihen pitää pikkusen heittää, että ei se ihan sijoitus ole. Onkin pikkusen alamäkeä tässä, että tämä niinku tavallisillekin kuolevaisille tämä 115 on tässä ihan heidettävissä, mutta Kyllä. nämä tietysti ei ole tavallisia kuolevaisia. Mutta joka tapauksessa tarkka pitää olla tuossa. Käänny vielä, käänny. Onpa hyvä Käänny. Aivan törkeä hyvä heitto. Aivan törkeän hyvä heitto. Hieno heitto, tulee nyt kyllä vaikka myös. Taisi taikuri yllättyä itsekin temposta. Joo, kyllä. Mitäs? Sieltähän tuli jänis. Oi. Ai. Ei hyvä. Ei hyvä. Sitten Vänelle. Eiköhän siellä ole Glow PA3 kourassa ja lähdetään suoraan putteriheittoa hakemaan. Tää on Väinön heitto. Ja tää oli kyllä erittäin hyvä. Olipas sekin hieno. Oi että. 2 aivan mahtavaa avausta tähän. Ja tuleeko... Ei tullut 3. Huonosti. 2 on vaan. Jos toi lätkällä niinku ihan hyvältä tuntui sillä että niinku kovaa. Nyt niinku toi suunta vaan oli jotain niin käsittämätöntä. Suunta oli käsittämätöntä. Joo. Sitä ei voi siis käsitellä.
Vailla käsitystä. No, sieltä kuitenkin kohtuullinen paluu takaisin tuonne väylälle ja puttialueelle. Ja Samuel. Samoilla on vielä aika paljon väylää jäljellä. Olipa maailman vakain kiekko tuossa. Joo, ja melkein kamerameistä jaloille. Mutta erittäin hyvin lähelle koria. Joo. Sitten nähdään, Väinöllä on tuommoinen, olisikohan noin 10 metriä tässä putattavaa. Ja... Ai, yläpanta. Yläpanta. Hyvä haku kuitenkin. Joo. Samuelilla on sitten siellä kolmas Tärkeä heitto. putti ja... Kyllä, erittäin hyvä putti. Joo, no sitä piti vaan alkuun vetää pari alarautaa, vähän ylärautaa ja sitten rupesi osumaan. Niitä kutsutaan kohdistuslaukauksiksi. Joo, kyllä. Hieno putti. Ja uusinnalla kanssa. Se on... Se on just semmoinen, mihinkä se pitää saada. Kyllä. Pikkusen tolpa oikealle puolelle ja pienessä hyssissä, niin se ei voi mennä minnekään muualle kuin korin pohjalle. Ai. Epätyypillinen puttimissi Oskarille. Joo. Väinö laittaa paluuputin sisään ja paarikorttiin. Ja meillä on vielä Tuomaksen kakkonen näkemättä. Kakkonen näkemättä. Tuomaksen kakkonen näkemättä. Jaha. Nyt on nähty Tuomaksen kakkonen. Melkoinen rofeetta. Melkoinen rofeetta. Okei, Nostradamus. Kyllä. Tuomas Autio 7 väylän jälkeen 6 alle. Aivan mieletöntä tekemistä. On siis huikea tulos ja huikea hienoa heittämistä. Ja vaikea rata on kuitenkin kysymyksessä, että nämä niin kuin 6 alle lopputuloksenakin olisi niin kuin oikein tyydyttävää varmasti useimmille pelaajille, jos ei kaikille. Joo, siis täällä en muista mitä reitingejä täällä sai, mutta niin 8 alle varmaan taisi olla Matrix ratingi. Niin, mutta ne 8 alle on varmasti reilu tonni jo. Me luulen kanssa, että se on tonnin raja varmaan siinä 7. Nyt vasta tajusin tuon sun vitsissä. Ei kestänyt edes kauan. Kyllä siitä saa Matrix rating. Kyllä. Mikä kenkägeimi äijällä oikein on? Ötille. Mulla on Vivo Barefoot. Ai jaa. Siinä luki Paljon Ötille. kengät? Se on, Eli siellä on siellä sukka. On siellä sukka, joo. se on Mulla jää vedenpitävät islantilaisen hylkeen nahasta tehty. Aivan. Ootko kauan vetänyt noilla? Sori Tuomas. Ei mitään hätää. Mä oon ehkä nyt kohta 2 kuukautta pelannut näillä. Okei. Siellä lyhyt kenkäsponssihaastattelu ja samalla yrittää häiritä hallitsevaa johtajaa Tuomasta siellä. Tuomaksen avaus on riittävän pitkä, mutta naksun liian oikealla. Joo. Mut sieltä ei ole Mando väärin. Ihan on pelipaikoilla. Nyt on... Nyt haetaan korille. Olipa, Enpä ole noin hyvää avausta nähnyt tällä väylällä ikinä. tuo oli kyllä tosi hyvä. Tuolla mä missasin. No nice. Actually nice. Oli ihan törkeä hyvä avaus. Joo. Ei tullut edes mieleenkään, että kukaan lähtisi edes ajamaan tonne. Onko siinä Mando väärin? Nyt meni Mando väärin. Kyllä. Jaha. Sinne pärähti sitten tommosia fillaroitsijoita. Ihan vaan tulivat tuolta niinku umpimetästä. Joo. Höh. Katoppas vaan. No, Väinö Ei, lähtee. yhteiskäyttömetsiähän nää on, että samahan tuo. Ai, se oli Väinön 4. heitto. Eli paariputti lähtee tuolta ihan kamalasta metästä. Joo. Tuo ei näytä hyvältä nyt tällä väylällä. Mitäs Oskari? Oskari katsoi sitä Samuelin heittoa sille, että minä yritän tonne kanssa. Mando väärin. Mando väärin. No, hyvä rata. Näyttäisi menevän Mando väärin tässäkin. Mando väärin. Mutta kauas mä. On. Kyllähän se tietysti, kun pitäisi tuommoinen mutka oikasta ja sitten oikaisee vähän liikaa, niin... Onko taas? Monesta se lähtee? Oota, lähtee. Seiska lähtee tilta. Tää on nyt vara, koska toi voi olla... Sormerolleria. Tästä pelistä minä tykkään. Tää on, Hei, vamos! tässä on niinku potentiaali päästä tosi hyvin tuon Joo. kanssa. Se on myös toimii usein semmoisena paineen purkuna. Kyllä. Mutta Oskarille aika karmiva tilanne tossa, että 3 kertaa heittää Mandon väärin.
Joo, ja ei se nyt Väinölläkään näytä kyllä hyvältä. Ja siinäkin vielä osu kuuse oksaan. Tuo oli vähän tommonen skippiheitto. Joo. Tuomuksella vähän hassun näköinen heittoasento, mutta eipä haittaa. Siinä ollaan Birdie putilla. No, joo. Ei ole edes pitkällä putilla. Ihan Ei. putilla ollaan. Kyllä. Ui. Jaa, tikka. Tikka. Vanha kunnon pokitikka. Löiköhän 10 kertaa. En tiedä kuinka monta kertaa lyö pokitikka nyt Väinölle ja Oskarille tässä, mutta lyö. Joo, kyllä lyö. Nyt heitetään jo vasuuria. Ahaa. Tämä onkin hyvä taito kyllä siis oikeasti osata. Että jos pystyy heittämään myöskin vasemmalla kädellä, niin sillä kyllä monesti saattaa säästää jopa heittoja sitten. Joo. Ja minusta ehkä semmoinen taito, mitä frisbee-golfarit vähän liian harvoin ehkä käyttää, koska tuo vasemman käden heiton opetteleminen niin oikeakätiselle, niin ei se kuitenkaan niin kuin maailman hankalin asia pitäisi olla. No, minä olisin sanonut, että se on varmaan maailman hankalin asia. Okei. Okay. Ihan niin kuin se ylivoimaisesti, mutta ne, eihän siinä kyllä sille on käyttö. Se on vaan hirveätä opetella se. Joo. Mutta Tuomas, birdie. Ei. No, paarilla ei tässä häviä. No ei tällä kertaa, joo. Ei tällä kertaa. Väinökin ei enää ole kovin iloinen. Ei ole kovin iloinen. Tripla bogi. 7 korttia. Onko Samuelilla nyt birdie-putti siinä? Se on ollut niin monta heittoa tällä väylällä, että niin minä oon. Kyllä. Se oli se Samuelin avaus oli siellä. Niin se oli se Melkein- 1000 kilometriä siellä Melkein korilla. siellä ysin tiillä. Joo, aivan. Ja Tuomakselle paari. No niin. Kaikki värit. Kaikki maailman värit. 10. 10. Oho. Se on aika paljon. Ei siinä auta. Ei. Sillä mennään. Sitten väylälle 9 ja tässähän pääsee kanssa tirpasemaan pitkälle ja näkisin tässä näillä kaverilla jonkinnäköisiä mahdollisuuksia tuohon Eaglenkin oleva. Kyllä tämä on ihan Eagle-väylä. Se on vaan, Paljon oskua. tässä on niin paljon noita puita tuossa eessä, että ne, Tämä on vähän hit and hope -tyyppinen, että kyllä. Vaan 7. tirpastaan sinne ja toivotaan parasta. Tämä on oikeastaan ainoa väylä täällä Vesalan Montussa, missä minä toivoisin, että siellä pientä harvennusta tehtäisiin, että se vähän selkeytyisi. Joo, samaa mieltä itse asiassa. Vaikka otinkin birdin tällä silloin meidän välissä kisassa tältä kyseiseltä väyltä. Ei. Osuu viimeiseen. Osuu, mutta meni silti eteenpäin, että ei tossa hai matkaa korille ole enää kuin Ei, 30. se on tuota. Mäkin aion heittää, niin. Ei kotka. Ai, että Kotka. Päivän kakkaralle. Ja miksi ei? Miksi ei? Johan siellä 1 on. Totta. Liian matala on kyllä, jos Eagle meinaa tästä saada, mutta onhan tuo tosi pitkä. No, siellä se on montu juurella. No kyllä tosta pääsee jo sitä Kotkaa yrittämään. Tää Aivan. on yksi Suomen hankalimpia ratoja. Suomen hankalimpia ratoja Oskari Wikströmin mielestä. No. Ei tää ole helppo rata. Ei, tämä nyt helpoimpia ratoja on. Leveä linja ja kylläpä kääntää. Joo. Onkohan Väinö käynyt jopa liikaa salilla, kun tuntuu, että kaikki kiekot kippaa. Että se on Niin. niin paljon voimaa, että tarvitsisi vakaampaa läppöä. Nyt. Ai. Äijä kyllä yrittää tönimaan. Siinä oli oikea korkeus ja oikea veto kyllä siihen, että jos tästä meinaa niin putille päästä suoraan tiiltä, niin Joo, tuo oli se heitto, mutta siinä vaan tosiaan niin kuin olikin puhetta tuossa aiemmin, siinä on vaan todella monta mäntyä välissä. Eikä. Sellainen epätoivoinen, eikä. Eagle-mountia. Ja me tiedän tunteen, Oskari, me tiedän tunteen kyllä. Mut kans. Joo. On mukava tavalla, niin ikävää kuin onkin nähdä, että kaveri epäonnistuu heitoissa, niin siinä on kuitenkin jotakin semmoista mukavaa, semmoista inhimillistävää tekijää, kun tiedetään kuitenkin, että Oskari Wikström on
yksi maailman pisimmälle heittäviä pelaajia, jos ei maailman pisimmälle heittävä pelaaja ja aivan niin kuin maailmanluokan eliittipelaaja. Ja sitten sille tulee tuommoinen edelliseltä väliltä tuommoinen 10. Oho. Ja tässäkin näytös vähän olevan vaikeuksia tällä väylällä, niin siinä, Joo. tiedät mitä tarkoitan. Joo, kyllä että oli pitkä ajatus oli ja Oli. hyvä, että se katkesi. Jaha, vasuuri taas. Oh. Vaikeampaan paikkaan. Se on se on kyllä tommonen 10 pistää maihin, että niin. Melkein jopa harmin. Nyt meni kyllä. Oh, joo. Sieltäpä sitten Samuel pisti paaripaikoille ja tässä nyt haetaan sitä kotkaa niin kuin Tuomas sanoi. Katsotaan. Hyvä haku oli. Oh, Ei mennyt paljon. paljon Ihan ohi. oikein korkunen oli. Joo. Aivan. Melkoista Vasemmalta. rymistelyä tälläkin väylällä. Niin, Tuomakselle birdie on tulossa, Samuelle on tulossa paari. Oskulle Bogia. bogiputti oli toi, eikös tuo ollut jo. Joo. Ja sitten Väne, puttaako paaria nyt tässä? No sehän selviää meille ihan justiis. Hyvä oli putti, birdie. se oli birdie. Joo. Erittäin hyvä putti. Tuossa piti kuitenkin vähän vielä ylämäkeen putata ja on vähän nuorta ja vanhaa mäntyä siinä eessä. Joo. Ja sitten Samuelille paari tosiaan, kuten ounosteltunakin, ja Tuomakselle pitäisi siltä se nosto birdie olla, ja Oskari nyt sitten puttaa punaista korttiin. Joo. Sieltäpä se tuli. No mutta on se on kuitenkin 5 heittoa parempi kuin edellisellä väylällä. Se on just näin. Molemmat oli parhaillaan. Joo. Ja Tuomakselle 9 väylän jälkeen 7 alle. Ihan törkeä kova. Kyllä, aivan siis komeata kateltavaa. On, ja hyviä heittojakin. Kyllä, heitotkin on ollut hyviä. Meillä on etuysi nyt katsottuna Vesalammontun maailmanherruuskisasta. Ja tilannehan on nyt se, että jos tämä asetelma jatkuu tuonne ysin päätteeksi, niin päästään kruunaamaan uusi maailmanherra. Joo, ei viiti kuitenkaan Väinöä sulkea pois. Ei Sehän voi missään tehdä nimessä. vaikka mitään taikatemppuja. vielä. Kyllä, kyllä. Ja tosiaan tilanne on se, että Tuomaksella 7 alle, Samuella 3 alle, Väinöllä 2 päälle ja Oskarilla 8 plussaa. Minä en kyllä malta, että tulee ysi. Se pitäisi olla ihan kohta. Joo, kyllä. Otetaan sitä. Hyvä. Hei, kiitoksia sponsoreille ja katsojille, että olette katsoneet tämän videon. Niin jatketaan kohta.